mielettömän hyviä kontakteja ja kansainvälistä porukkaa ja kuitenkin kaikki on tässä hyvin tiiviisti, niin kuin kivasti pienessä mittakaavassa ja yhdessä tilassa. Ikään kuin se, että miten saadaan yrittäjyyttä eteenpäin, niin tämän tyyppisiä tilaisuuksia tarvitaan. Tämä on aivan mahtavaa siis. Mulla on nyt tällä hetkellä niin paljon business cards, että mun ne ei mahdu edes taskuun enää, et tosi hyvä paikka. I'm just kind of counting this in my head. You have at least over 100 startups here. Feels like the Silicon Valley. Hyvää iltaa ja tervetuloa suoraan lähetykseen tänne Helsingin kaapelitehtaalle. Tämä 45 minuuttia ohjelman erikoislähetys Tosielämän diili tehdään keskeltä kansainvälistä Slush-konferenssia. Ja te saittekin tuossa jo maistiaisia siitä, että miten innostunut tunnelma täällä tänään on ollut. Ja se ei toisaalta ole mikään ihme, koska täällä on tarkoitus tehdä yritysmaailman uusia menestystarinoita. Monet nimittäin ajattelevat, että nimenomaan teknologiayrityksissä on hyvinvointivaltion tulevaisuus. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Kunnianhimoisena tavoitteena on synnyttää tähän maahan Yhdysvaltojen Piilaakson kaltainen teknologiakeskittymä. Ja tänne on kokoontunut alkuvaiheen kasvuyrittäjiä Pohjois-Euroopasta ja Venäjältä, ja he tietysti toivovat, että he pääsisivät yhteistyöhön kansainvälisten sijoittajien kanssa ja tietysti myös kontaktoituvat toisten yrittäjien kanssa. Tämän ohjelman aikana selviää, mikä on vuoden 2012 Suomen tykätyin startup-yritys. 20 alkuvaiheen kasvuyritystä osallistui syksyn aikana Tosielämän diilikisaan ja esittäytyi MTV3 Huomenta Suomi-ohjelmassa ja Radio Novan iltapäivässä. Niin, voittaja selviää lähetyksen lopussa ja palkinnoksi on luvassa 30 000 euron arvosta mainosaikaa MTV Median kanavilla. Katsotaan lyhyt kooste siitä, että mitkä 3 yritystä saivat eniten tykkäyksiä, eli ovat voittajaehdokkaita. Kaksi vuotta sitten perustetun Supercellin taustalla on suomalaisia pelialan ammattilaisia, jotka päättivät keskittää energiansa kokouksissa istumisen sijaan tabletti- ja kännykkäpelien tekemiseen. Kun pääsin lyömään ne kädet mutaan niin sanotusti, niin oli kyllä sen jälkeen ollut aika kivaa. Alkoi hurja kasvu, kun maailma hurahti Clash of Clans -ilmaispeliin, jossa rakennetaan viikinkikyliä ja liittoudutaan klaaneiksi muiden pelaajien kanssa. Clash of Clansin lisäksi myös maatilapeli Hey Day on menestynyt erittäin hyvin Applen sovelluskaupassa. Tietynlainen rakkaus peleihin, se niin kuin katsoo täällä ihmisiä yleisesti ottaen, niin se on oikeastaan meidän yksi kriteereistä. Ja just se, että miten saada se sielu sinne peliin sisään. Puhelinyhtiö Jollan sai purjeisiin 4 entistä nokialaista, jotka eivät vieneet Meeko-käyttöjärjestelmää hautaan, vaikka Nokia sen tekikin. Viimeisen vuoden aikana yhtiö on hakenut kumppaneita, perustanut Hongkongiin yhteistyöyrityksen ja luonut tuotetta. Ja tietenkin se unelma, että me pystytään tekemään oikea älypuhelin ja sitten se, että meidän käyttäjät ja asiakkaat pitää siitä. Pitkä odotus palkittiin tänään, kun Jolla julkisti oman Meekoon pohjautuvan Sailfish-käyttöjärjestelmänsä. Sen keskiössä on kehittynyt moniajo sovellusten välillä. Ensimmäistä älypuhelinta odotetaan kauppoihin ensi vuonna. And without going into the media player application, I can actually start and stop the music, and I can go to the next song. So this is what the true multitasking is about. It's the ability to change things without having to go into and outside of applications all of the time. Future Full on testikäytössä oleva iPad-sovellus, joka ennakoi, mistä käyttäjä voisi kiinnostua seuraavaksi. Sä löydät koko ajan uusia asioita, ilman että sun pitää kirjoittaa minnekään mitään, ilman että sun pitää kertoa, että tästä tai tästä mä tykkään. Kaikki tapahtuisi automaattisesti. Ja että se sovellus, tämä Future Full-sovellus, se oppii jatkuvasti siitä, mitä sä teet. Kunnianhimoinen sovellus perustuu Koposen lopputyöhön taideteollisessa korkeakoulussa ja siitä jatkuneeseen projektiin Aalto-yliopistossa. Nyt koossa on kokonainen tiimi. Meillä on iso valkoinen seinä, minne me kaikki voidaan piirtää meidän näitä ajatuksia, lähteä hakemaan sitä yhteistä ajatusta siitä, mitä pitäisi tehdä. Vielä pitää hetki odottaa ennen kuin vuoden tykätyin startup-yritys selviää.
Sinä voit osallistua tähän lähetykseen 3 eri tavalla, vaikka sieltä kotisohvalta. Ja tavat ovat tässä: Facebookin kautta, MTV-uutisten Facebook-sivuston kautta, tai Twitterissä hashtagillä TE-diili, eli aihetunnuksella TE-diili. Tai sitten ihan perinteisellä tekstiviestillä laittamalla viestinumeroon 17133. Viestin hinta on 99 senttiä per lähetetty viesti. Ja voin luvata, että näistä mielenkiintoisimmat kommentit, kysymykset tulevat tähän suoraan lähetykseen mukaan. Kaikki nämä keskustelut on nähtävissä tosielämändiili.fi kautta keskustelusivulla ja toki tekstikanavan sivulla 150. Ja täällä on ensimmäinen mielenkiintoinen vieras, Peter Westerpakka, Rovion markkinointijohtaja ja huippusuosittujen Angry Birds-pelien kehittäjä, keksijä. Nokian alamäen jälkeen ja näiden vihaisten lintujen maailmanvalloituksen jälkeen, niin Roviosta on tullut tällainen positiivinen, kannustava esimerkki suomalaisille siitä, että kyllä me osataan tehdä vielä tällaisia kansainvälisiä menestystarinoita ja sinua suorastaan fanitetaan, niin miltä tuntuu olla tällaisen suuren... No ei aina kaikkea tottuu, mutta totta kai siis tosi hyvä juttu ja tosiaankin niin ollaan saatu ihan hyvä alku aikaiseksi ja tosiaankin kyllä me pärjätään, että me tehdään tällä hetkellä ihan hyviä pelejä, eli toi taitaa olla tälläkin hetkellä ykkösenä Jenkeissä ja siinä mielessä ei valittamista, että kyllä me niin tuossa globaalikilpailussa pärjätään oikein hyvin. Roviota arvostetaan, mutta mitä ajattelet siitä, että siedetäänkö Suomessa yleisesti ottaa menestystä? No, ehkä enemmän ja enemmän, mutta onhan se aina ollut niin kuin Suomessa se, että epäonnistuu, niin on tietysti huono juttu, mutta se kaikkein pahin juttu on, jos menestyy. Eli siinä mielessä niin kyllä meillä on vielä paljon opittavaa, mutta mun mielestä mennään oikeaan suuntaan ja sitten kun katsoo näitä nuorempia, niin ollaan menossa ihan hyvään suuntaan siinäkin, että kyllä sitä menestystä siedetään ja sitä myös himoitaan. No vieläkö on kunnianhimon puutetta? No sitä on ehkä jonkin verran vielä, mutta jos me katsotaan näitä firmoja, mitä täälläkin on ollut täällä Slashissa koko päivän tänään, niin meillä on tosi paljon firmoja, jotka lähtee heti tekemään sitä maailman parasta, suurinta ja se niin kuin kunnianhimo on sillä puolella on niin kuin parannettu paljon, että oikeaan suuntaan mennään. No Roviolla on ollut aika pitkä tie menestykseen. Oliko 6 laihaa vuotta ja 52. peli vasta johti menestykseen, niin miten ihmeessä teillä riitti uskoa ja varaa odottaa? Siis sehän on oikeastaan se, että jos lähtee tekemään näitä startuppeja ja lähtee tähän leikkiin, niin sit pitää olla jo siinä vaiheessa vähän sellaista hulluutta, että se ei välttämättä ole se helpoin tie. Mutta sitten taas pitää riittää uskoa, uskallusta ja aina sitä uskoa siihen omaan tekemiseen, että kyllä se sieltä tulee. Ja en mä usko, että se usko on ikinä loppunut, mutta et sitten niin oikeastaan, että miten kauan menee, niin se on se kysymys. No eikö rahoittajilta loppunut usko esimerkiksi 37. epäonnistuneen pelin? Tässä niin kuin just, että myös rahoittajilla pitää olla sitä niin kuin uskoa ja tietysti tässä on aina, niin kuin, että nämä kaikki parhaat rahoittajat on niin kuin nämä friendit ja perhe ja muut, niin aina sillä linjalla niin heidän on pakko uskoa. No, sitten on vähän pakko uskoa, että näin se menee. No korostatte aina, että Rovio ei ole niin kuin pelkästään peliyritys, vaan viihdeyritys ja se on todistettu, että pelien ympärillä on tehty äärettömän paljon kaikenlaista muuta oheistuotetta. Kyllä. Niin onko tämä sellainen niin kuin suunta, jota suosittelet muillekin, että se perusidean ympärille heti kehitellään muuta? No oikeastaan se mikä siinä, että me ollaan niin kuin lähdetty tekemään, että tehtiin peli, sitten tuoltiin, että tämä meni aika hyvin, lähdettiin rakentamaan sitä brändiä sen ympärille ja eka juttu, millä lähdettiin liikkeelle, oli nämä lelut. Ja sitten tietysti meille sanottiin, että hei, että te olette pelifirma, teidän kuuluu tehdä leluja ja tämä on tosi vaikeaa, että tämä lähes rakettitiedettä. Ja toista me katsottiin, että ei tämä nyt niin vaikealta näytä ja sitten tehtiin tällaisen Commonwealth Toy-nimisen firman kanssa tuolla Nykissä, tehtiin sopimus ja itse asiassa niin tänä vuonna ne taitaa myydä 400 miljoonaa taalaa edestä pehmoleluja, niin ei se nyt ihan huono eikä se ollut niin vaikea. Eli me uskotaan niin kuin siihen, että me voidaan oppia mitä vaan. Ja tähän mennessä on toiminut ihan hyvin, että me ollaan niin kuin tällainen oppiva organisaatio siinä mielessä, että ei se niin vaikeaa ole. Ja mun mielestä se on myös se asenne, mitä me tarvitaan Suomessa, että ei ole mitään erityistä syytä, että miksi me oltaisiin maailman parhaita tekee pelejä, mutta nyt vaan ollaan. Ette pelkää kuitenkaan sellaista Angry Birds-ähkyä, että sitä pursuu vähän liikaakin?
Ei, ja se on oikeastaan sitten tietysti myös enemmän täällä niin keskustelu Suomessa ja näin, että okei, että nythän tätä on ihan liikaa, että on kahvia ja on limua ja näin, mutta toisaalta niin jos menee mihin tahansa ruokakauppaan, niin suurin osa tavarasta, mitä myydään, on ei Angry Birds-tuotteita, että me ollaan niin kuin siinä mielessä epäonnistuttu ihan täysin. Aha, työsarkaa siis vielä niin, työsarkaa riittää ihan mielettömästi. Kerro vielä lyhyesti siitä, että vaikka olet kovin kiireinen mies, niin toimit yritysten ja opiskelijoiden valmentajana. Miksi koet sen tärkeäksi? Joo, tätä on tullut tehtyä jo aika kauan ja just tätä slashia tehdään nyt jo 5. kertaa ja tätäkin lähti tekemään sillä asenteella, että tehdään tästä maailman paras ja 5 vuotta sitten kovin moni ei uskonut siihen, mutta jos katsoo tätä ympäristöä tänään, niin me ollaan aika monella mittarilla maailman paras tässäkin asiassa ja siitä nyt tulee niin kuin energia myös katsoa näitä uusia yrityksiä täällä, jotka lähtee tekemään ja paljon niin kuin sellaisia firmoja täällä tänään, jotka lähti liikkeelle tästä ihan ekasta slashista, eli muutama työpaikka syntynyt sitäkin kautta Suomeen, niin se aina siistiä. Se kuulostaa hyvältä ja varmasti otatte myös oppia näiltä opiskelijoilta, joita itse coachaatte. Joka päivä, että me opitaan uusia juttuja joka päivä. Hyvä, kiitoksia paljon ja menestystä jatkossakin. Kiitos. Ja kansainvälisillä sijoittajillahan on tietysti suuret odotukset löytää täältä Pohjois-Euroopasta, täältä Rovion, Nokian, Skypen ja Spotifyn maasta lisää tällaisia toimivia liiketoimintamalleja. Me kysymme päivällä sitä päättäjiltä ja sijoittajilta ja yrittäjiltä, että mitä he oikein odottavat täältä. Tämä on sitä henkeä, mitä Suomessa tarvitaan. Me olemme keskellä talouden rakennemuutosta, eli menetämme työpaikkoja enemmän kuin uusia syntyy. On ehdotettu, että Suomi voisi nähdä nämä pienet yritykset ikään kuin moottorina kasvun edistämiseksi. Otatteko kopin vastaan? Kyllä otan. Itse asiassa me tarvitaan perinteistä teollisuutta, koska siellä on mahdollisuus tutkimukseen ja tuotekehitykseen ja uusiin markkinoihin ja uusiin tuotteisiin. Mutta sitten me tarvitsemme tämän uuden kasvuyrittäjyyden, joka on uusi ilmiö Suomessa. Kyllä me haetaan tällä hetkellä sijoittajakumppanien kautta meitä valtaamaan Amerikan markkinat. Tavoite on korkealla. Kyllä. Me halutaan kontakteja ja myös niinku feedback, että ihmiset kerroo, miten ne tykkää meidän niinku appista ja miten me voidaan vielä kehittää ja niin edelleen. Me yritetään rekrytoida uusia ihmisiä. Me tarvitaan tosiaan ihan tekniseen kehitykseen ja myyntiin ja markkinointiin, koska me ollaan kaikki asiakkaat ulkomailla, niin pitää saada tosiaan päteviä myynti- ja markkinointi-ihmisiä myös ja niitä haetaan myös täältä. We have very successful companies out of Finland, right? Most recently with Supercell, Rovio, but even that, Nokia. I mean, that was one of my first cell phones I ever owned was a Nokia. So there's a lot of innovation coming out of here, but not at this level. Again, I'm just kind of counting this in my head. You have at least over 100 startups here. Feels like the Silicon Valley. I focus on games, so looking at new game products. There's an amazing amount of creativity here, and what's unique about Finland is that creativity is connected to the engineering skills to build the products. So it's not just about drawing something or telling a funny story. It's about actually being able to build the computer code to deliver that, and that's uniquely connected here. Mua kiinnostaa tämä pelimaailma ja tämä bisnes sen ympärillä ja mä oon varmasti lähes mukaan johonkin yritykseen. Oletko nyt jo solminut jotain sopimuksia täällä tai voitko niistä paljastaa? No en voi vielä, mutta kyllä mä oon varmaan tässä lähitulevaisuudessa solmimassa omalta kannaltani ison sopimuksen. Mehän sijoittajina yleensä katsomme sitä, että onko siinä kantava idea. Ja jos idea tuntuu kantavalta, niin silloin kannattaa sijoittaa. Ja kyllä täällä Suomessa tällä hetkellä sen sortin pöhinä on, että varmasti kantavia ideoita löytyy. Hetken kuluttua selviää, minkälaisiin yrityksiin sijoittajat haluavat sijoittaa. Entä mihin yhteiskunnan pitäisi panostaa? Mitä mieltä sinä olet? Täällä ainakin joku on sitä mieltä, että pukumiesten aikaa on ohi. Mielenkiintoisimmat poimitaan mukaan lähetykseen. Todellisen Italian oppii tuntemaan vain, jos oppii käyttämään kieltä. Maistamiseen. Tervetuloa herkkujen pariin. Rosso.
Iltalehden Veteraanit-lehti on kunnianosoitus miehille, jotka pelastivat Suomen ja rakensivat kotimme. Osta Iltalehden kanssa. Tarvitset päivittäin kalsiumia pitääksesi luustosi hyvässä kunnossa. Kalsorin tuotesarjasta löydät sinulle sopivan kalsiumvalmisteen D3-vitamiinilla tai ilman. Kalsoriin. Apteekista. Orion Pharma. Hyvinvointia rakentamassa. Nyt voit päättää, noudatko verkkokaupasta tilaamasi joulupaketit postista, pakettiautomaatista vai jostakin noutopisteistämme. Valitse sopivin osoitteessa posti.fi/ohjaus. Mistä Valion maito tulee? Se tulee suomalaisilta tiloilta. Suomalaisilta perhetiloilta. Aina. Täällä kunnioitetaan sekä luontoa että eläimiä. Ja jokainen maitopisara tulee lehmistä, joille ei koskaan tarjoilla geenimuunneltua rehua. Ja se on ainutlaatuista koko maailmassa. Täällä lehmät eivät ole vain numeroita. Ne ovat perheenjäseniä. Ja jokaisella on nimet. Vähän niin kuin tuolla Irmalla. Paras maito syntyy puhtaasta luonnosta, onnellisista lehmistä ja siitä, että asiat tekee täydellä sydämellä. Koe legendaarinen rockmusikaali Hair Åbo-Svenska Teatterissa. Esitys on tekstitetty suomeksi. Liput lippupalvelusta ja www.åbosvenskateater.fi. Tervetuloa takaisin suoraan Tosielämän diili-lähetykseen tänne Helsingin kaapelitehtaalle Schloss-konferenssin keskelle. Mikki Kuusi, sinä olet tämän konferenssin pääjärjestäjä. Tänne on kokoontunut siis aloittelevia teknologiayrityksiä ja yrittävät tavata sijoittajia tietysti ja toisia yrittäjiä, mutta mikä on mielestäsi tämän ensimmäisen päivän anti? No siis kaikkein tärkeintä, mitä täällä on tänään nähty, on se, että millaisia ihmisiä täällä on ollut. Että täällä on ollut hyvin mielenkiintoinen sekoitus niin kansainvälisiä sijoittajia ja mediaa ja kotimaisia yrityksiä ja venäläisiä yrityksiä ja yrityksiä itse ympäri Eurooppaa. Ja se luo sen, että täällä on ihmiset tutustunut aivan uusiin vaikutteisiin ja saanut niin todella paljon palautetta esimerkiksi yritykset ja mahdollisesti jopa rahoitusta. Mitä mieltä olet tästä yleisömäärästä? No siis sanotaanko, että sitä oli niin kuin positiivisuudessaan niin jopa siihen asti, että kyynärpäällä sai hakea tilaa. Että tämä on valtavan positiivinen kokemus ollut, että miten Suomessa tämä startup-kenttä
Sellaisia yrityksiä, joihin olisit valmis sijoittamaan? Ne yritykset täällä, monet niistä on aika tuoria ja niillä on hyviä ideoita. Ja meidän sijoitusyhtiö me sijoitamme niin kuin seuraavan asteeseen. Me nähdään paljon mahdollisuuksia täällä, mutta ne on vähän liian nuoria meillä vielä. Mutta paljon mahdollisuuksia nähdään. Täällä on paljon peliyrityksiä ja ne saa paljon huomiota, koska ne ovat menestyneet poikkeuksellisen hyvin, mutta miten sinä näet peliyritykset sijoituskohteena? Minua ne ei kiinnosta, koska mulla ei mitään tietämistä, miten pelit menestyy. Et me sijoitamme sellaisia, mitä me ymmärrämme, koska me olemme antaa älykästä rahaa. Jos me annamme rahaa vain jollekin, se on satunnaista. Ja mehän sijoitamme toisten ihmisten rahoja, joten meidän pitää uskoa siihen, että mitä menee ja pitää ymmärtää sitä. Onko täällä, Miki, paljon sellaisia startup-yrityksiä, jotka on tavallaan tällaisen kansainvälisen läpimurron kynnyksellä? No, jos tällä hetkellä katsoo suomalaista kasvuyrityskenttää, niin meillä on siis Rovio ja Supercell, jotka on muutamassa vuodessa rakentaneet kansainvälisesti hämmästyttävän nopeasti menestyvän yrityksen. Yritykset kumpikin on liikevaihdollisesti ja työntekijämäärien kasvut aivan huikeita esimerkkejä muille. Ja sitten tällä hetkellä, niin mikä Suomessa on mielenkiintoista on, että toisin kuin 10 vuotta sitten, niin meillä on nyt kokeneita sarjayrittäjiä, jotka tekee toista aaltoa yrityksiään, että he on ensimmäisessä yrityksessä oppineet ja nyt se kunnianhimon taso on noussut, kokemusta on tullut, uskottavuutta on tullut ja meillä on hirveästi kansainvälisesti rahoitettuja yrityksiä, joka tarkoittaa sitä, että siellä on aidosti niin paljon osaamista ja paljon uskoa takana. Et mä uskon, että me tullaan seuraavan 2-3 vuoden aikana näkemään uusia vetureita tälle taloudelle. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin elinkeinoministeri on kovasti kiinnostunut tällaisista cleantech-yrityksistä, ekologisesti tavallaan fiksuista yrityksistä, niin pitäisikö suomalaisten ehkä tälläkin puolella panostaa ja keksiä innovaatioita? On panostettu ja panostetaan jatkossakin, joka varmasti pitkälti perustuu siihen, että ilmastonmuutos on tietyn tyyppinen fakta ja kaikkialla maailmassa kaikki tähän liittyvät kysymykset on niin kuin merkittävästi kasvavia elinkeinotoiminnan aloja. Mutta toki niin kuin Oy Suomi AB:n kannalta se on tavallaan samantekevää, miltä alalta meidän tulevat uudet yrittäjät tulee, miltä alalta tulee uusia kansainvälisiä menestystarinoita. Pääasia, että tulee. Ja siinä mielessä meidän pitää olla niin kuin avoimia kaikille maailman aloille ja kaikille maailman ideoille, eikä ikään kuin valtion puolesta päättää, että millä alalla me ollaan huippuja. Kyllä nämä nuoret sen sitten itse keksii. Mutta jotta näitä yrityksiä saataisiin nousemaan, niin tarvitaan rahoitusta. Niin kerro, Monti, mikä on sellainen ehkä suuri virhe, jota rahoitusta hakevat yrittäjät helposti tekevät? Yleensä ne hakee rahoitusta liian aikaisin. Että se on paljon paremmin, että ensin rakentaa tuotteen jonkun yrityksen kanssa, todistaa, että tuotte toimii ja sitten hakee rahoitusta silloin, kun et tarvitse sitä kriittisesti. Koska se on paljon helpompaa hakea rahoitusta, kun ne voisivat sanoa, että me pystytään elämään nykyisellä vuoden pari, kun se, että sä sanot, että me mennään konkurssiin, jos saadaan rahaa kuukauden päästä. Joo, mutta mistä sitä rahaa on kehittää sitä tuotetta, jos ei sitä aluksi mistään saa? Sama mitä minä tein aikoinaan, että mä olin monen yrityksen kanssa yhteistyötä ja kehitin tuotteen niiden sopivaksi. Ja ne maksoi sen kehityksen. No mitäs, kun tiedetään, että rahat on Suomessa tiukalla, niin miten valtiovalta kuitenkin tukee sitten näitä startup-yrityksiä? Mä kuulin, että Rovio Westerback oli tänään ilmeisesti BBC:n haastattelussa todennut, kun häneltä kysyttiin, että miten valtiovalta voi parhaiten edistää tätä startup-boomia, niin hän vastasi näin, että pysymällä pois tieltä. Ja siinä on niin kuin tietty totuuden siemen myös. Ja esimerkiksi yksi Suomen vahvuuksista on se, että täällä ei sitten kuitenkaan ole niin paljon byrokratiaa. Esimerkiksi firman perustaminen on kohtuullisen helppoa. Mutta sitten kysymys on myös niin kuin yleisestä liiketoimintaympäristöstä. Ja esimerkiksi tänään, kun palkittiin vuoden nuori yrittäjä, niin edellisen vuoden nuori yrittäjä, kun kiitti sitten rahoittajia ja monia muita, niin hän kiitti kotimaataan hyvästä koulutuksesta. Ja tämän tyyppisten asioiden merkitys, kun koulutus, turvallinen, vakaa toimintaympäristö, luotettava yhteiskunta, kuitenkin kohtuullisen keveä byrokratia, niin näillä on loppujen lopuksi aika suuri merkitys. Mutta toki sitten valtiolla on oma roolinsa myös monilla muilla sektoreilla, kuten vaikkapa esimerkiksi riskirahoituksen puolella, ja sitä pitää meidän jatkuvasti miettiä, että miten me voidaan olla siinä vahvemmin mukana. No, Suomessa suhtaudutaan yrittäjyyteen myönteisesti, mutta vähän nihkeästi ryhdytään yrittäjiksi, niin miten tähän voisi saada lisää kannustusta?
Siis kaikki lähtee asenteesta ja kaikki myös palaa asenteeseen, että tällä hetkellä niin meillä on liikkeellä hirveän hyvä niin kuin flow siinä, että meillä on hyviä esimerkkejä, meillä on kansainvälisesti menestyviä yrityksiä, meillä on kavereita, jotka on matkalla sinne, joilla on kansainvälistä rahoitusta, ja meillä on ihmisiä, jotka haluaa päästä siihen samaan asemaan. Ja sitten 90 epäonnistuu, että riskirahoitusyrityksissä niin yleensä vain 1/10 menestyy. Ja ne muut 9 ne luo hirveästi osaamista, ja sitten kun löytyy niitä yksittäisiä Rovioiden tai Supercellien tai muiden kaltaisia menestystarinoita, niin ne hyötyy siitä osaamista, jotka ne 9, jotka ei tehnyt sitä, niin loi. Ja ne luo sitten sen, että me luodaan niin kuin kokonaisuutena niin uusia juttuja, että ne tekee niistä keihäänkärjestä terävämpiä. Aivan. Onko sinulle, Monti, mitään merkitystä sillä, että minkä maalainen yritys on se, mihin sijoitat? No me sijoitamme niin kuin Eurooppaan, mutta mä haluan sijoittaa enemmän Suomeen. Se oli yksi syy, minkä mä haluan sen tulla sijoittajaksi, koska mä oon vähän kypsä siihen, että monet yritykset yrittää ensin luoda vähän jotakin Suomessa, ja sitten ne lähtee USAhan hankkimaan rahaa. Mä haluan mahdollistaa sen, että raha voi myöskin löytyä täältä. Sen takia mä oon sijoittaja. Kuulostaa hyvältä. Kiitos teille kaikille. Ja tänne konferenssiin on tullut myös Venäjältä paljon vieraita, noin 100 lupaavinta venäläistä startup-yritystä. Ja me kävimme kysymässä 3 yrityksestä jo ennen kuin heidän edustajansa hyppäsivät tänne tulevaan koneeseen, että mitä he oikein täältä odottavat. Erilaisten navigointilaitteiden kehittäjänä tunnetuksi tulleen Venäjällä todelliseksi menestystarinaksi nouseen Russian Navigation Technologies-yrityksen toimitusjohtaja hakee Helsingistä ennen kaikkea drivea. Возможность пообщаться с людьми, которые создают в этом мире что-то. Это там совершенно особенная энергетика. Вторая вещь, тоже для меня очень важная, возможность поделиться тем опытом, который есть внутри. Myös trendien haistelu kiinnostaa, ja se onkin erityisen tärkeää liiketoiminnan tulevaisuuden suuntaviivojen määrittelemiseksi. Это тоже очень интересно, потому что как бы очень многие вещи, которые есть у людей в головах, пока они не высказываются на этих конференциях, рынок никуда не двигается. Вот фактически каждая такая конференция — это некий пуш к рынку, куда он идет. Venäjän YouTuben eli RooTuben toimitusjohtajana tunnetuksi tullut, nyt jo muiden projektien parissa työskentelevä Mihail Ilyichov odottaa saavansa päivitystä siitä, mikä juuri tällä hetkellä kiinnostaa ja mihin kannattaa panostaa. Что сейчас в фокусе, что сейчас представляет из себя тенденции, потому что такие мероприятия, они всегда являются передовыми с точки зрения концентрации знаний и каких-то трендов. Venäjän startup-maailman lippulaivaksi itseään profiloivan, rakenteella olevan innovaatiokaupunki Skolkovan edustaja etsii Helsingistä ennen kaikkea uusia hyödyllisiä kontakteja. Это отличная возможность не только показать свои проекты и рассказать о них международной аудитории инвесторов, но также и приобрести полезный опыт и поучиться в хорошем смысле у своих иностранных коллег. Dmitri Medvedevin presidenttikaudellaan alkuun panemasta Skolkova-projektista toivotaan Venäjän omaa piilaaksoa. Фактически поддержку трансфера технологий из университетских лабораторий в среду бизнеса и построение мостика между университетскими лабораториями, академической наукой и венчурными инвесторами. Näin siis Venäjällä. Hetken kuluttua puhutaan menestystarinoista meillä ja maailmalla. Ja lisäksi kuulemme muutaman suomalaisen onnistujan salaisuuksia. Nyt on aika laittaa meille viestiä. Ja mielenkiintoisimmat poimitaan mukaan tähän lähetykseen. Arjen vauhdissa mukana pysyminen vaatii paljon. Siksi Multitaps Family sisältää vitamiineja ja kivennäisaineita. Multitaps Family antaa arkeen energiaa, tukee vastustuskykyä ja vahvistaa luustoa. Kuluttajat ovat jälleen äänestäneet Multitapsin luotetuimmaksi tuotemerkiksi. Kysy apteekista Multitaps Familyä. Multitaps. Elä täysillä joka päivä. Hei, onks tää sellainen Ifolor-kirja? Joo. Wow. Miten sä oot oikein osannut tehdä tän? No se on kuule tosi helppoa. Lataat Ifolorin nettisivuilta ilmaisen kirjaohjelman. Sitten vaan vedät kuvat valmiisiin sivupohjiin, kirjoitat tekstit ja tilaat. Ja valmis kirja tulee postista. Ifolor-kirja on paras joululahja. Ifolor.fi
Närästääkö? Onko polte voimakas? Nyt tarkkana. Patentoitu Losec-tabletti hajoaa mahassa yli 1000 mikrorakeeksi. Se vähentää tehokkaasti mahahappojen liikaeritystä 24 tuntia vuorokaudessa vain yhdellä tabletilla. Ajattele. Yksi tabletti, 24 tunnin helpotus. Losec myös ilman reseptiä. Mitä vielä odotat? Kulta- ja hopeatussit 3 kappaletta 599 ja korttipohjat 20 kappaletta 149. Tiimari. Sota-aikana Suomi oli kirjaimellisesti motissa, myös kotirintamalla. Vuosina 1942-1944 suomalaiset hakkasivat talkoilla yli 3 miljoonaa halkomottia, jotta ankarasta polttopuupulasta selvittiin. Halkomottien teosta sai tunnustukseksi rautaisen kirvesmerkin. Tämä mottimerkki on taottu nyt tarkasti uudelleen alkuperäisen kirvesmerkin mukaan. Tule talkoisiin ja osta mottimerkki R-kioskilta tai osoitteesta veteraanit.fi. Merkkien myyntituotto käytetään itsenäisyytemme puolesta taistelleiden hyväksi. Sotiemme veteraanit kiittävät. Useimmat nuhasumutteet vain avaavat tukkoisen nenän, mutta eivät ratkaise toista ongelmaa, vuotavaa nuhaa. Eli tarvitset nenäliinoja ja nenäliinoja. Otrivin Comp on ainoa kaksivaikutteinen nuhasumute, joka sekä avaa tukkoisen nenän että hillitsee vuotavaa nuhaa. Ja taas voit hengittää vapaasti. Otrivin, Suomen ostetuin nuhasumute. Ja suora lähetys Tosielämän Deal jatkuu täältä Helsingin kaapelitehtaalta ja käynnissä olevan Schluss-konferenssin tarkoituksena on luoda uusia yritysmaailman menestystarinoita. Yksi aloittelevien startup-yrittäjien idoleista on Sami Inkinen, joka on englantilaisen opiskelukaverinsa kanssa perustanut Yhdysvaltojen suurimmaksi nousseen kiinteistöalan verkkopalvelun Trulian. Sami Inkinen saapuu mielellään Suomeen kertomaan oman tarinansa, sillä hän haluaa kannustaa muita yrittäjyyteen. Ja niin Suomessa kuin Piilaaksossa molemmissa ympäristöissä voi menestyä ja rakentaa kansainvälisesti onnistuneen yrityksen, mutta yrittäjyys on ammattina ja uravalintana oletusarvo Piilaaksossa. Suomessa yrittäjyys on edelleenkin erikoisuus ja ehkä joidenkin mielestä semmoista turhaa kuuseen kurkottelua. Idea kiinteistövälityspalvelu Truliasta syntyi 8 vuotta sitten Yhdysvalloissa asunnon välitykseen turhautuneen Inkisen päässä. Kuluttajilla ei yksinkertaisesti ollut käsissään kaikkia sitä informaatiota asuntoihin liittyen, mikä oli kiinteistövälittäjän käsissä ja ehkä korvien välissä. Yritys oli teknologiayritys, eli rakennettiin sekä internet- ja mobiilipalvelut puhtaasti sen ympärille. Yksi asia, mihin me on kovasti keskitytty, on kuluttajien itsensä palveluun tuoma ja toteuttama sisältö, eli yksityiskohtaista tietoa kouluista, ehkä sen naapuruston rikostilastoista. Nyt palvelulla on 25 miljoonaa kävijää kuukaudessa ja yritys työllistää noin 500 henkilöä. 2 kuukautta sitten yritys listautui New Yorkin pörssiin. Tämän vuoden liikevaihdon arvioidaan nousevan yli 70% edellisvuodesta yli 52 miljoonaan euroon. Nopeasti muuttuvalla toimialalla online- ja mobiilipuolella niin ei voi kyllä pysähtyä hetkeksikään, eli koko aika täytyy juosta kovaa eteenpäin ja tavallaan innovoida omat edelliset keksinnöt turhiksi niin sanotusti. Trulia on Inkisen toinen hyvin menestynyt yritys. Hullun rohkeudesta ei ole kyse, vaan kovasta työstä, kunnianhimosta ja uskalluksesta ottaa riskejä. Ja täällä on lisää suomalaisia menestyjiä, jotka ovat uskaltaneet ottaa riskejä. Christian Sekestrole, sinä olet maailman suurimman peliyrityksen Electronic Artsin varatoimitusjohtaja ja asut Piilaaksossa, niin mitä mieltä olet tästä ajatuksesta, että miksi olisi tärkeää saada tänne Helsinkiin tällainen vastaava teknologiakeskittymä? Joo, täällä siis loppujen lopuksi täällähän on aivan uskomaton tällä hetkellä startup-henki.
täällä Helsingissä. Ja minusta se on tosiaan tärkeää ihan jo Suomen tulevaisuuttakin varten, koska kaikki teknologia on juuri nyt, tai eletään sellaista murrosaikaa, missä juuri nyt kasvatetaan minusta juuri ne teknologiafirmat, joista tulee tulevaisuuden suurtyöllistäjiä ja tulevaisuuden kansakunnan tulevaisuuden rakentajia. Eli siksi tämä on minusta tosiaan tärkeää. Mutta tulisiko siitä sellainen itseään ruokkiva ekosysteemi, joka tavallaan niin kuin innostaisi ja kannustaisi niin kuin yrittäjyyttä eteenpäin? Siis yhteisöä tässä nimenomaan tarvitaan, että siksi esimerkiksi tämä Slush-eventti on niin tärkeä minusta, että tässä tarvitaan uusia yrittäjiä, yrittäjäkonkareita, tässä tarvitaan rahoittajia ja kaikkia muitakin mukaan tähän toimintaan, koska se tosiaan tulee sellainen ekosysteemi ajan mittaan, missä se yhteisö tosiaan kasvattaa niitä startuppeja, niitä startupeista tulee ajan mittaan menestyksekkäämpiä sen yhteisön takia. Ulla Engeström, sinä olet tällainen oikea startup-yrittäjä, et ole vielä kovin pitkään ehtinyt sitä tehdä. Kuinka tärkeänä sinä pidät tällaista konferenssia näiden yhteyksien ja kontaktien luomisen kannalta? No silloin kun ollaan tekemässä jotain ensimmäistä kertaa ja rakentamassa jotain uutta, niin silloin monestikaan ei ole vastauksia valmiina ja on tärkeää, että on hyvä neuvonantajajoukko ja toisaalta tukijoukko. Voi soittaa ja kysyä ihan konkreettisia kysymyksiä. Että Suomessa on mun mielestä vaan samaa mieltä, että hirmu hyvä henki tällä hetkellä. Ja itse asiassa Supercellilta sain hyvän vinkin esimerkiksi meidän operatiiviseksi johtajaksi. Eli testataan toisien palveluja ja annetaan kommentteja ja musta se on hyvä asenne. Mutta samalla tietysti niin rakennetaan tietoisesti suhteita sitten partnereihin ja kumppaneihin. Me esimerkiksi USAssa suoraan puhutaan tällä hetkellä Twitterin, Facebookin ja Tumblrin kanssa, jotka on meille tärkeitä. Mikko Kodisoja, sinä olet Kuuman pelifirman Supercellin perustaja, mutta teillä on töissä ihmisiä peräti 13 maasta. Eikö Suomesta löydy tarpeeksi osaajia? Löytyy toki. Meillä on paljon Suomestakin osaajia. Mutta totta kai me pistetään kaikki ihmiset samalle viivalle, kun me haastatellaan heitä. Ja meidän pelit esimerkiksi on tosiaan monessa maassa livenä, mikä tarkoittaa sitä, että meidän tarvii myöskin antaa asiakas tai toimia asiakasrajapinnassa eri maan kielillä, jolloin se on aika luonnollista, että me yritetään myöskin saada tällaisia ihmisiä, jotka osaa sitten natiivisti puhua tätä tietyn maan kieltä. Toisekseen meillä on Suomessa niin kuin just meidänkin peliala, tai nämä meidän pelit, mitä me tehdään, niin ne on aika uusi juttu. Ne on enemmänkin palveluja kuin tuotteita. Ja muissa maissa, jossain tietyissä maissa se on ollut vähän pitemmällä, joten me ollaan totta kai yritetty sitten ottaa näitäkin ihmisiä sieltä tänne, jolloin tietotaitoa myöskin saadaan tänne Suomen maahan. Eli parhaat ihmiset ihan mistä tahansa, kunhan ne sais oman yritykseen. No joo, monta kertaa ne tulee Suomessa, kiitos meidän koulutustason, mikä on kuitenkin aika korkea. Joo, piti sanoa, että mehän juuri avasimme tänne Suomen toimiston juuri keskittymään mobiilipeleihin, koska täällä mobiilipelien osaaminen on maailman huipputasoa. Aivan, usein kuulee sanottavan niin, että kyllä Suomessa ideoita riittää, mutta ongelma on se, että niin kuin markkinointia ei oikein hallita. Onko se syy, minkä takia sinun yrityksesi markkinointi on sitten keskitetty Yhdysvaltoihin? No toisaalta syy on se, että 85% meidän kävijöistä ja asiakkaista on USAssa, joten me alusta lähtien itse asiassa perustin myös Tinglinkin amerikkalaiseksi yritykseksi alun perin. Mutta mun mielestä ylipäätään se, että jos puhuu yrittäjyydestä ja miten sitä kannattaisi tukea, niin nimenomaan kannattaisi kiinnittää huomiota siihen, mitä tapahtuu ennen kuin yritys perustetaan. Et pikemminkin tukee sellaista kulttuuria, jossa testataan ideoita koko ajan. Ja et se on ok, että suurin osa ideoista ei johda mihinkään, mutta tämä startupin rakentaminen on tavallaan jatkuvaa ideoiden testausta. Ja semmoista ilmapiiriä tulisi kannustaa enemmän. Ja hirvittävä määrä ideoista on tosi huonoja, ei onnistu. Ja mä olen kuullut, että Supercellissä on tällainen tapa, että epäonnistumisia juhlitaan champanjalla. Pitääkö paikkansa? Joo, tai ei oikeastaan epäonnistumisia, vaan niitä oppimisia, mitä tulee epäonnistumisten kautta. Eli aina kun me epäonnistutaan ja oikein pahasti epäonnistutaan, niin me istutaan tiimin kanssa alas, käydään läpi, mikä meni hyvin, mikä meni huonosti. Sitten vinkit tulevaisuudelle, sen jälkeen pistetään koko firma samaan huoneeseen, käydään nämä kaikki läpi ja sitä kautta levitetään tätä tietoa. Tässä startup-yrittäjänä oleminen, niin sehän on juuri huomisen luomista, sitä, että luodaan jotain aivan uutta ja epäonnistuminen on täysin luonnollinen osa sitä prosessia. Että siinä pitää vain yrittää epäonnistua mahdollisimman nopeasti, eli että katsotaan, että miten voi kokeilla sitä ideaa tosiaan mahdollisimman nopeasti, että heti voi saada selville, että hei, tuleeko tästä ideasta jotain vaiko ei. Ja heti kun sen saa kuluttajan eteen, niin kuluttaja kertoo hyvin nopeasti, että hei, oliko tämä hyvä vaiko ei.
Ja tosiaan, että ei se ole se epäonnistuminen välttämättä, mutta se nopea epäonnistuminen ja tosiaan sitä oppiminen. Muista epäonnistua nopeasti, tärkeä vinkki. Niin varmaan jokaisella on ehkä 10 ideaa tai 20 ideaa pöytälaatikossa ja sitten tällä hetkellä tekee töitä 1 tai 2 kanssa. Ihan esimerkkinä. Supercellillä on 2 menestystuotetta tällä hetkellä ja me ollaan 3 tuotetta tapettu tämän vuoden puolella. Aika hyvä suhde kuitenkin. Kristian, sinä olet sanonut, että koskaan ei saa olla tyytyväinen, mutta eikö se nyt ole äärimmäisen niin kuin, rankka tapa elää? No se riippuu siitä tietysti, miten haluaa elää tavallaan, mutta jos on niin yrittäjänä, se on oikeastaan ihan sama, että miten pieni startup-yritys tai iso yritys kuin Electronic Arts tänään, niin ei kerta kaikkiaan voi milloinkaan pysähtyä, että maailma muuttuu niin nopeasti, että jos sä haluat olla luomassa tulevaisuutta, niin sun on aina mietittävä eteenpäin. Ja jos olet tänään olet menestyksekäs, niin se vaan tarkoittaa sitä, että teit hyviä päätöksiä eilen. Että huomispäivä riippuu tämän päivän päätöksistä. Että tosiaan siinä pitää aina vaan työntää eteenpäin. Että heti jos ei tosiaan lähde eteenpäin, niin siinä riskeeraa sen, että joku näistä nuoremmista startup-yrityksistä niin tulee heti suoraan perään ja miettii, että juuri näin. Että sehän on kuluttajille hieno asia, koska kuluttajille tulee vain koko ajan parempia palveluja. Tässä puhutaan täällä tietysti tänään näistä uusista kasvuvaiheen yrityksistä, mutta on tietysti paljon olemassa olevia yrityksiä, joiden soisi säilyvän hengissä jatkossakin, mutta miten vanhojen yritysten uudistumiskykyä voitaisiin parantaa? Mä voisin oikeastaan kommentoida sen verran, että mä oon kuitenkin ollut rakentamassa 2 startup-yritystä isoksi yrityksiksi. Ja nyt tämä mun viimeinen, tai tämä työ, mitä mä oon nyt tehnyt, tämä viimeisen 9 kuukautta, niin on tosiaan ollut erittäin ison yrityksen kuin Electronic Artsin täysin muuntaminen ja se kaiken niin kuin business-toiminnan muuntaminen tällaisesta tuoteyrityksestä palveluyritykseksi. Ja siinä tosiaan se vaatii ihan sen saman yrittäjyyden, vaan että sen sijaan, että rakennetaan alusta asti uudelleen, niin pitää toisella kädellä tuhota ja toisella kädellä rakentaa uudestaan. Ja se on ainoa tapa, jolla nämä isot yrityksetkin muuntuu. Se on täysin mahdollista, mutta siihen pitää lähteä ihan niin kuin suurella sydämellä ja tosiaan olemalla valmiina täysin murtamaan vanhoja asioita ja myöskin rakentamaan uusia. Eli startup-ajattelu toimii sitten kaiken kokoisissa yrityksissä. Ja sitten täytyy sanoa, että kuitenkin niin kuin suurempi voima tulee silloin, kun tekee yhdessä. Eli startupit voi tehdä yhdessä, keksi uusia tuotteita yhdessä, vanhat ja uudet. Et siitä oikeastaan, koska kuitenkin on kysymys siitä, että kuka sitten tekee ja saa sen idean nopeammin markkinoille. Ja siinä on niin kuin voimaa se, että jos tekee yhdessä. Ja mun mielestä suomalaiset yritykset voisi tehdä vielä paljon enemmän. Kiitoksia näistä arvokkaista vinkkeistä vieraille. Asta, ole hyvä. Katkon jälkeen selviää, mikä on vuoden tykätyin startup-yritys. Radio Novan iltapäivässä tutustuttiin kaikkiin 20 ehdokkaaseen ja heidän kahvihuoneisiinsa ja siihen fiilikseen, mikä siellä työpaikalla on. Ja Radio Novan suosikeiksi nousivat Oveliin, kitarat tunteja pelin ääressä ja Onkos viruksista uusia syöpälääkkeitä. Mutta sitten tässä varsinaisessa kisassa 3 kaarti. Se on tässä. Eli jolla ex-nokialaisten oma älypuhelin, Futurapool, ennustus nettiselaajan mieltymyksistä ja Supercell, tuottavimman mobiilipelin luojat. Mitä haluatte kysyä näiltä tai oikeastaan siltä voittajalta, koska se selviää ihan hetken kuluttua. Nyt ehtii vielä laittaa viestiä. The only device designed to take you backwards is your memory. But don't let your memory fool you. Memories grow sweeter with time. We are made to move forward. We have to study the future fearlessly, and I know a little bit about fear. Once I took a trip that was far from safe, but the risk was worth taking. Like my friend said, that's a small step for a man, but a giant leap for mankind. We have a liftoff. The only way is forward. Puhelinlangat laulaa. Katri Helena, sinivalkoinen. Kaikki klassikot 6 vuosikymmeneltä. Katson sineen.
46 ikimuistoista kappaletta. Katri Helena, sinivalkoinen. Kokoelma nyt kaupoissa. Dressman avaa pikkujoulukauden tarjoamalla kaikki puvut, päällystakit, kauluspaidat sekä solmiot 30% alennuksella. Tule ja valitse suosikkisi. Heittäydy mukaan Topcanin pelimaailmaan. Kokeile massiivisia 3D-monipelejä täynnä räjähtävää toimintaa, haastavia strategioita ja eeppisiä seikkailuja. Luo oma hahmosi, kokoa joukkosi ja ryhdy taisteluun muita pelaajia vastaan. Topcani.fi. Peleistä parhaat. Jotain helppoa ja herkullista. Hei, joo, kasvispihvejä. Niin helppoa, niin maistuvaa. Apetit. Mun olisi pitänyt käydä Specsaversilla. Maksatko liikaa? Meiltä saat 2 silmälasit vain 59 € ja 3 kuukauden tyytyväisyystakuulla. Citroen. Kaikkien aikojen paras. MTV3 ja MTV3 Max onnittelevat rallin MM-sarjan kestovoittajaa. Citroen. Creative Technology. Kolossa maan sisällä asui hobitti. Hobitti. Odottamaton matka. Lipun myynti alkaa lauantaina. Tervetuloa takaisin suoraan Tosielämän diilin lähetykseen tänne Helsingin kaapelitehtaalle. Tämän syksyn aikana 20 startup-yritystä on esittäytynyt MTV:n Huomenta Suomi-ohjelmissa ja Radio Novassa. Ja näistä 20 ehdokkaasta yleisö on voinut äänestää kaikkein tykätyintä. Ja voittaja tulee saamaan 30 000 € arvosta mainosaikaa MTV-median kanavilla. Ja kuka sitten voittaa? Tämän voittajan tulee paljastamaan MTV-median toimitusjohtaja Heikki Rotko. Tervetuloa. Terve. Ennen kuin tämän jännittävän tiedon meille kerrot, niin kerro se, että oliko sinulle itsellesi voittaja yllätys? Se ei ollut suoranainen yllätys, mutta täytyy sanoa, että nämä kaikki 20 tarinaa ja firmaa on ihan huikeita. Että melkein mikä vaan olisi voinut voittaa, mutta kyllä siinä aina sitten niin urheilussakin niin se kärki rupeaa erottumaan. Ja voi sanoa, että voitto meni niukalla marginaalilla oikeaan paikkaan. Älä pidä meitä enää jännityksissä, vaan kerro, että kuka oli voittaja. Maailman historian ensimmäisen tosielämän diilin voittaja on Supercell. Voittaja lavalle. Suomalainen kuin realisti ja niin poispäin, niin ei tuskin kukaan tällaista olisi voinut kuvitella, jos ihan rehellisiä ollaan. Täällä heitellään näitä ideoita. Kyllä se pienestä lähti liikkeelle. Pieni joukko ihmisiä päätti luoda jotain suurta. Meidän mantra on, että pieni on uusi suuri. Miltä se tuntuu, kun olette USAssa tällä hetkellä olleet jo pitkään listojen kärjessä? No tuntuuhan se ihan uskomattoman hyvältä tietysti, mutta samaan aikaan se niin vetää aika nöyräksi, että meillä on kuitenkin tosiaan niin jo tällä hetkellä miljoonia käyttäjiä, jotka meidän täytyy pitää tyytyväisenä joka päivä. Suomessa syntyy tämän hieman katoavan savupiipputeollisuuden tilalle uutta innovatiivista aivoteollisuutta, joka on globaalisti kilpailukelpoista ja tämän takia myöskin MTV Media on mukana tukemassa tämän tyyppistä hanketta nyt ensimmäistä kertaa, mutta toivottavasti myös vuosia eteenpäin. Ja täytyy todella sanoa, että usko suomalaiseen osaamiseen maailmanluokan tasossa on valtavan korkea ja tästä onneksi olkoon voittajalle kaunis kimppu suomalaisia kukkia ja sitten tällainen shekki, jolla sitten voi mediatilaa kanaviltamme hankkia.
kysyä kysymys, kun tuossa aikaisemmin kerrottiin tällainen asia, että Supercellissä juhlitaan epäonnistumisia champanjalla, niin miten ihmeessä te sitten juhlitte voittoa? Juodaan siellä ihan yllättävän kyllä olutta, mä luulen. Paljon onnea voittajalle ja sitten tietysti myös kaikille äänestäjille ja kaikille muillekin, jotka osallistuivat tähän kilpailuun. Onko siellä Asta kommentoitu sosiaalisessa mediassa jo voittajaa? Ei ole vielä kommentoitu voittajaa, mutta täällä sanotaan, että juuri tätä tekemisen meininkiä tarvitaan nyt YT-aikana tässä maassa. Mä luulen, että näihin sanoin aika hyvä päättää. Kiitos kaikista viesteistä. Mä oon ihan varma, että keskustelu jatkuu netissä. Kiitoksia kaikille vieraille, kiitoksia yleisölle täällä paikan päällä ja tietysti myös televisioiden ääressä. Toivotaan, että Suomeen löytyy paljon uusia startup-yrityksiä, menestystarinoita ja tietysti myös innostavia työpaikkoja. Kiitoksia seurasta ja oikein hyvää illanjatkoa.